But now we have amazing exchange students who are going to tell you something about themselves and maybe about how to say Happy Mother's Day in their own language. Start. I would like to present something to our district governor first, actually. This is to you from my club back home, and this is my flag. Thank you very much. From Nebraska. USA. Moi, minä olen Annie. Moi, minä olen Janet. Ja me olemme amerikkalaisia. Mä tulen Nebraskasta. Ja minä tulen Idahosta. Minä olen 16-vuotias. Minä olen 19-vuotias. Hyvää äitienpäivää. Happy Mother's Day. And thank you for this opportunity. It's been a great year. Thank you very much. Thank you. No niin, minun nimi on Anmol Behel Intiassa, mutta mä en puhu paljon Suomessa. Voi että. My district is the Rotary International District of Mumbai 3140, and the governor is Dr. Jayant Kulkarni. And if we have time, I'm going to show everybody some presentation later on, because I think most of you are wondering what I've done for the past 8 months in Finland. Okay. Terve, minä olen Fernanda, olen brasilialainen ja olen 17 vuotta. Ja meillä on hyvä maa, eikä ole vain korruptiota ja väkivaltaa. Ja se on ihminen maa, ja jossa on tuhansia luonnon kauneuksia. Ja kaikki olet enemmän kuin tervetulleita vierailemaan maassani. Terve, mun nimeni on Thais, olen brasilialaista. Olen 18-vuotias ja mä asun Nivalassa. Aluksi oli vaikea, koska me asumme pienissä kaupungeissa ja suomalaiset ovat niin ujoja, mutta nyt on kaikki hyvin ja me haluamme kiittää teitä tästä vuodesta. Hyvää äitienpäivää. Moi, minä olen Julia. Minä olen kotoisin Meksikosta. Olen 16 vuotta. Kaikki menee hyvin täällä ja nyt minä en halua tulla takaisin. Ja minä rakastan Suomea. Feliz Dia de las Madres. Moi, olen Chisako, olen japanilainen. Olen 18 vuotta vanha ja nyt minä asun Jyrivieskassa. Minun kotikaupunki on Osaka, Japanissa. Se on vähän etelä ja länsi, niin ehkä tiedättekö, Japanissa on tosi kamala maanjäristys, mutta kaikki hyvin. Ja Japanissa minä olen tietysti yksi perhe, isä, äiti ja pikkusisko ja äidin äiti, isoäiti ja minä, mutta nyt Suomessa minä
minulla on 4 perhe, niin 4 isää ja 4 ja 7 veri ja 6 sisko. Tosi suuri perhe, mutta minä rakastan heillä ja tietysti minä rakastan Suomea. Niin, kiitoksia paljon kaikille. Ja Japanissa tänään on myös äitienpäivä. Niin, hyvää äitienpäivää.母の日おめでとうございます。Moi, minä olen David, asun Kenissä ja Taiwanissa. Olen 17-vuotias. Hyvää äitienpäivä. 母亲节快乐 that's Chinese. Well, happy birthday. Sorry. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Yeah. Okay, thank you all. Kiitos kaikille. Moi, minä olen Kali ja olen Kanadassa. Minä syyn Kajaanista. Minä olen 17 vuotta vanha. Kiitos tästä vuodesta. Moi, minä olen Constance. Me olemme australialaisia. Kotikaupunki Perth. Moi. Minä olen Elizabeth. Kotikaupunki on Melbourne. Moi, minä olen Eilen. Me olemme olleet Suomessa 3 kuukautta, mutta Suomi on kaunis maa. Kotikaupunkini on Perth. Ihanaa. Kiitos. Moi, minä olen Lisa, minä olen ranskalainen ja minä olen 18 vuotta. Asun Oulusta ja kiitos paljon tästä vuodesta. Kiitos. Hei, minä olen Anli, minä tulen Ranskasta. Minä olen 18-vuotias, asun Oulussa. Mun Rotary-klubi on Oulun eteläinen Rotary-klubi. I don't know if they are here, but I would like to thank them for this year. And kiitos kaikille. Joyeux de mer. Hyvää äitienpäivää. Okay, joo. Niin. Okei. Mennään tuolla.